Moikka, nyt pelataan Tileshoppia. Mä en tiedä mikä biisi tää on, mutta mä laitan jonkun. Ei, tää on Blackpinkiltä. Joo. Tää on siis video, kun mä pelaan tätä. Joskus saattaa tulla ehkä videoita välillä. Tänne siis saattaa tulla myös pelivideoita. Tällaisia. Voimme mennä tippua. Joo, niin, tippua. Soki tää mekalaatu, tai jos tää ei näy kunnolla. Pääsinkö mä jo kakkoseen? En tiedä. Mä pelaan pitkästä aikaa tätä, niin mä en oo niin hyvä nyt. Code 2. No niin, nyt pääsin kakkoseen. Okei, no mä tipuin. Bye!